tunsin kaverin, joka marssi poliisin laitokselle ja siellä tunnusti rötöksensä, joista ilman omaa tunnustamista ei olisi jäänyt kiinni. Hän teki sen tietäen, että linnareissu siitä tulee. Miksi hän teki tällaisen liiku elämässään, nuori mies? Siksi, että hän oli vähän aikaisemmin kokenut uskoon tulemisen. Ja se uskoon tuleminen vaikutti hänen elämässään muutoksen. Se ensimmäinen muutos oli rehellisyys. Hän halusi olla elämässään rehellinen. No, varmaan niitä muutoksen alueita elämässä oli muitakin, mutta tuo oli se yksi. Niin, muutos. Uskon tuleminen, kyllä se tuo varmaan jokaisen ihmisen elämässä jonkinlaisia muutoksia. Niiden kohdalla, jotka ovat koko elämänsä eläneet siististi, kauniisti ja lakia ja järjestystä kunnioittaen, ehkä se ei ole sitten kuitenkaan niin dramaattista kuin tuolla kaverilla oli. Mutta muutosta ja ihan positiivista hyvää muutosta se tuo jokaisen elämään. Se positiivinen muutos tapahtuu myöskin siellä sisimmässä. Siellä koetaan jotakin sellaista, mitä ei ole ennen koettu. Rauhaa, turvallisuutta Jumalan edessä. Apostolien tekojen 19. luvussa kerrotaan, kuinka Efesossa ihmisiä tuli uskoon ja siitä sitten seurasi jotakin. Tällä sanotaan näin, että monet uskoon tulleet kävivät avoimesti tunnustamassa, mitä kaikkea olivat tehneet. Ja useat, jotka olivat harjoittaneet taikuutta, kokosivat kirjansa yhteen ja polttivat ne kaikkien nähden. Kun kirjojen arvo laskettiin, päädyttiin 50 000 hopearahaan. Tuon nähdessään varmaan moni ajatteli, että onko tässä mitään järkeä? 50 000 hopearahaa. Kirjat olivat arvokkaita, olisihan ne voinut vaikka myydä. Mutta näiden, joista sanottiin, olivat taikuutta harjoittaneet ja nuo kirjat liittyivät ilmeisestikin siihen taikuuden harjoittamiseen. Heidän mielestään tämä oli ainut oikea liikku siinä vaiheessa. Hävittää kaikki se, mikä liittyi siihen entiseen elämään, siihen taikuuden harjoittamiseen. No, mitähän tämä tänä päivänä tarkoittaisi uskoon tulleen ihmisen kohdalla? Se jääkö jokaisen itsensä harkittavaksi? Pääasia, että löytyisi ensinnäkin se rehellisyys, suoruus kaikessa. Ja halu etsiä sitä, että mikä on hyvää kaikkivaltiaan ja kaiken näkevän Jumalan edessä. Ja hyvää myöskin ihmisten elämässä. Ja hyvää omassakin elämässä. Sillä pääsee jo aika pitkälle. Ja pitkällehän tässä tarkoitus olisi päästä. Ihan Jumalan siunausta tänä pakkasaamuna toivottelen sinulle. Nähdään toisella kertaa. Moi.